Mistä päin Suomea vanhempasi on? Mun vanhemmat on Alavieskasta ja mikä se toinen paikka oli nimeltään? En mä edes muista. Jyväskylästä päin, luulisin. Jotain semmoista. Mä oon Ruotsista. Sano jotain, että jos jotain. Ihanaa on, kun turkulainen tuppasu. Mihin seurakunnat? No, mikähän se on suomeksi? Helluntai. Mä oon helluntai-seurakuntalainen. Prata svenska då. Men det är så många finnar här så jag är illa tvungen att prata finska. Voisitko ajatella, asuisit Suomessa? No en. Siis mä tykkään Suomesta tosi paljon. Mä tykkään käydä siellä, mutta mä en haluaisi... Siis kun mun kielikään ei toimi, mä en osaa kirjoittaa enkä lukea suomeksi, että se ei kyllä toimisi ollenkaan. Hi from Nashville, Tennessee, USA. Hello, hello. How is it going? Vem bryr sig? Samtliga får lära sig. Då får väl du lära dig finska då, tänker jag. Jag bor i Sverige, i Uppsala. Drauka. Se seurakunta... Mistä sä sit oot? Mikä seurakunta on niinku sun... Mistä seurakunnassa sä oot? Hello from Estonia. Onks sä... mä en halua kysyäkään. Men jag är ju trespråkig. Ja, jag lär finska också. Fyra språk. Kul. Mycket bra. Mycket bra. Tala finska. Ja, mä oon puhunut suomea. Mä oon puhunut suomea jo tunti. Tunnin. Tunti. Finska, svenska, english. No sit sä osaat suomea. Mitä valitat? Kaikki täällä muut on puhunut suomea, niin saat vaan vaihtaa kieltä. Like a train, choo-choo. Choo-choo. Ennen mitä valita. No ei sitten. Miksi sä et tänään vastannut, mistä seurakunnassa sä oot? From the other side, I see Adele in you today. No, thank you. Can you show the blonde hair on your... The... Blonde hair? On my arm? okay. Helsinki. Mä en asu Suomessa, mä oon ruotsalainen. Kuunnella tuota Donia, taitaa olla trolli. Tai sitten vaan, meillä on erilaisia ajatuksia uskosta.
Mä tiedän, että moni on, mun koulussa kans, moni ei usko siitä, että nainen voisi olla mitenkään niin kuin johtaja tai pastori tai mitään. Mut vaan katso niin kuin Catherine Kuhlman. Moni ihmiset tuli uskoon sen kautta. Et ei se ole mahdotonta. Miten oppii suomea, en mä tiedä. Miten? Koulun kautta? Har du bott i Finland? Nej. Never. Oh, we've been living in Finland. Mä oon Ruotsissa asunut koko elämä. Det står det till, men det står bra till. Tack. Mä saan vaihtaa kieltä, kun joku kirjoittaa in some other language. Missä asut? Jokaisella on oma näkemys ja siitä pitää kunnioittaa. No niin, siis niin kauan kuin ei mene ihan sekaisin ja on niinku ihan pyöräilemässä jossain muussa, niin totuus on vielä totuus. Mikä on paras paikka asua Ruotsissa? Oi, vaikeeta. Mä haluaisin asua jossakin paikassa, missä on paljon vettä. Siis jokia tai jotain. Täällä ei ole niin paljon. Se hyvä paikka asua, no on ihan okei. Okay. Jag har lärt mig finska. Jag mamma och pappa och skola. Jag bor i Sverige. Jaha, vänta. Finska. Jag har lärt mig finska genom att min mamma och pappa är finskar. Nu är jag helt ute och cyklar. Ja, och de har pratat finska med mig sedan jag var liten. Och min mormor och morfar bor i Finland. Riksrotsalaiset naiset och... Mä oon suomalainen. Siis alun perin. Mä oon vielä Suomen kansalainen ja mä asun Ruotsissa. Muut alas on vettä. Mä asuin yhdessä toisessa paikkaa ennen. Siellä oli paljon vettä. Siellä oli 4 jokea samassa paikassa. Ja mä tykkäsin olla siellä, mutta sitten me muutettiin tänne. Mä oli pakko. Älskar att se dig språkförvirrad, men jag blir helt knäpp. Hej, Truls! En halua muuttaa Suomeen. Mä en pärjäisi siellä, jos mä asuisin Suomessa. Mä en osaa kieltäkään ollenkaan. Joten te huomaatte. I'm speaking a little bit of both. En haluaisi muuttaa Suomeen. Vaan sen takia ehkä, että mun mummo ja pappa asuu siellä ja mä en ole nähnyt niitä moniin vuosiin.